No niin, nyt tultiin tähän yhteen asuntoon, jossa on vähän niinku laiminlyöty tätä siivousta. Täällä on tämmösiä pieniä kerkimiä. Otettiin tuo Ultra 4 ja pieni höyrypesuri, millä voi pestä näitä lattioita ja vähän tätä suihkuakin pitää pestä. On jäänyt pesemättä. Keittiössä huomasin, että on näköjään tiskitkin pesemättä. Mutta on kaikkia tämmöisiä tosi likaisia paikkoja, niin tuo höyry kyllä auttaa siinä, että saa puhdistettua. Ja sitten taas tuo Ultra 4, joka on tommonen pieni yhdistelmäkone, niin sillä pystyy hyvin ajamaan myös tämmöiset pienemmät tilat. Ja just jos reunat käy tuosta höyrypesurilla ensin läpi. No niin, nyt on saatu koneet täällä vähän viriteltyä. Päästään höyryttämään. Ja valaistusta ei ole paras mahdollinen täällä. Rupee irtaa se likaa sieltä. Levitaisella niin pystyy vaan harjaamaan ja levittämään pesuainetta. Jos on irrotettua tuolta pinttynyttä likaa sieltä. Voi laittaa tuo imunkin päälle ja antaa. Niin nehän kärtyy tänne sitten nuo roskat sieltä lattialta. Nyt tosiaan pesiin nuo reunat höyrypesurilla. Sitten pesiin yliasti tuolla Ultra 4 tästä. Nyt aloitetaan tätä pesuhuonetta. Laitoin höyrypesurin tämmösen mopin ja hankausliinan, niin pystyy näitä kaikkia suoria pintoja käymään läpi hyvin. Tuossa altaassakin on, mutta siihen ei käytetä tätä moppia, vaan käytetään sitten tuota höyrypilliä. Ja
ne saumat pitää kyllä sitten käydä tuolla pillillä läpi, mutta nämä suuremmat pinnat niin hyvin lähtee. Tämä on pinnalla. Täällä suihkussa tää on hyvä, tai viemäröidyissä tiloissa muutenkin. Kun on tosi paljon likaa, niin se voidaan kuitenkin sitten tuolla suihkulla huuhella pois. Tai voidaan sen liinallakin pyyhkiä. Mun mielestä se on helppo, jos täällä vaan suihkuttaa se ja sitten niin se likavesi menee tuolla viemäriin. Yhden jatko ja jos näitä saumoja haluaa käydä läpi. Näinkin laittaa yhden jatkoputken, niin se on vähän parempi kahdella kädellä työskennellessä. Tänä alalaita oli vähän vielä jäänyt. Tässä voi ottaa liinan käteen ja vähän niin kun puhaltaa, niin suojata sitä, ettei se lennä pitkiä seiniä tai sitten pistää itse teholle tuon höylän. Joskus näihin altaisiin jää semmoista kovettumaa, että se ei lähde pelkällä höyryllä, mutta silloin voi laittaa pesuainetta tuolta höyrypesurin kautta. Meitä auttaa kyllä, että se ei rupea sitten paremmin.
justiin kun jää tommonen tarrajäämä tuonne, niin sitten tarvitaan sitä pesuainetta. Siinä nyt laitettiin setvettä tuonne höyrypesuriin. Niin se yleisesti lähtee sitten kerralla irti. Näitä ovia pesee, niin silloin jos jollain hankauspesimellä, sienellä ja pesuaineella, niin voi olla, että se on tosi työllä. Se vaatii niin hartiavoimia siihen tai väsyttää varsinkin sitä siivoojaa, mutta höyryllä ne lähtee tosi helposti. Ja sitten vaikka olisi kuin paksusti sitä rasvaa, niin pystyy käyttämään sitä pesuainetta tai niin nyt on sitä Z-vettä tuolla säiliössä, niin se pitää sen irronneen liaa sitten kanssa notkeana, että se ei tartu uudestaan kiinni. Tätä koko ovea ei tarvi niinku mennä tuolla pillillä läpi, mutta tämmöiset ahtaat paikat, mihin ei pääse niin millään isommalla suuttimella. Ja joka paikassa ei onneksi ole välttämättä näin likaiset nämä ovet ja kahvat, mutta tämmöisiä likaisia kohteita kyllä löytyy. Vaihdetaan työkalu. Tästäkin voi ottaa vaikka käydä vähän kiinni tai paremmin kuvioihin. Ja jos on justiin tommonen oikein pinttynyt paksu likaa, niin se voi olla, että käy sitä vähän ensin pesemätä höyryllä, sitten pesee muualta ja palaa siihen takaisin, niin sitten se irtoaa helposti. Epätasaisempi pinta niin patteri, niin voi laittaa vaikka 2 noita, tai sitten voisi olla semmonen paksumpi hankainliina, mutta se paremmin sitten taipuu tuonne koloihin.